Vauva nukke! Hei, minä olen Anna. Emman kanssa me olemme valitsemassa uimapukua. Wow! Kokeillaanpa tätä vaaleanpunaista. Mitä pidät? Siinä on 3 lammasta. Ei. Ei. Pois. Selvä, Emma. Kokeillaanpa tätä kirkkaan keltaista. Tämä uimapuku onkin sinulle liian iso. Entäs tämä? Onpa se kaunis. Siinä on rusetti. Pidätkö siitä? No, hei Emma ja Anna. Mitä te oikein teette? Hei Pipsa. Me olemme valitsemassa uimapukua uimaretkeä varten. Tämä ei sovi. Hei, kokeile tätä. Minä pidän tästä. Oi, tämä uimapuku sopii täydellisesti. Hienoa, Pipsa. Valitsit kaikista kauneimman uimapuvun. Niin, minäkin menen hakemaan uimapuvun itselleni. Kiva! Missäs täällä on uimapuku? Ei tämä. Ei. Ei tämä. Ei tämä. Ei tämä. Hei. Mitä neuvoksi? Minä keksin. Voi Pipsa, tämä uimapuku on sinulle liian iso. Pipsa, huomaatko, miten suuri uimapuku sinulle on? Ai joo, enkö minä saa tulla teidän kanssanne uimaan sitten vai? Pipsa, älä huoli, tietenkin sinä tulet kanssamme. Minulla on sinulle sitten yllätys. Jee, minäkin pääsen uimaan. Yllätys. Uimaan. Uimaan. Pipsa. Kärryt. Tule, Emma. Kiinnitetään turvavyö, eikö niin? Hyvä. Emma, minä tulen tähän viereesi. Haluan vierittäin. Tämä on yllätys Pipsalle. Shhh. Mennään joo. Joo, mennään. Hyvä. Tule sinäkin kanssamme. Me tulimme uima-altaalle. Uima-altaalle! Huraa! Jee! 1, 2, 3! Pipsa, odota! Sinä olet pehmolelu, et sinä voi mennä veteen noin vaan. Mutta sinähän lupasit, että minäkin saan tulla uimaan. Pipsa! Sinä voit uida tällä flamingo uimarenkaalla. Jee! Hihi. Ui, hurjaa minua! Hihi. Jee, kiva! Hihi. Emma, tule jo! Mitä sinä odotat? Uimaan! Joo! Tule, Emma! Riisutaan kengät. Ja hattu. Noin. Ja veteen.
Noin. Katso, miten kivaa Emmasta on uida! Pidätkö sinäkin uimisesta? Voi, voitaisiinpa me uida näin koko päivä! Emma, on aika tulla ulos vedestä. Noin, kuivataan. Posket, kaula, leuka. Mutta Pipsaa, Emma on vasta pieni. Hän voi vilustua, jos ui liian kauan. Emma kulta, voit leikkiä pallomeressä seuraavaksi. Pallomeri! Anna, mitäs minä sitten teen? Pipsa, me voimme ottaa aurinkoa kanssasi. Tässä on sinun lepotuolisi, Pipsa. Vai lepotuoli? No, levätään sitten. Vihdoinkin saa levätä. Tykkää videosta, seuraa kanavaani ja katso seuraava video. Nähdään kohta. Hei hei!